No hei, minä olen Liisa-Maria Lilja Viherlampi, musiikkiterapeutti, muusikko ja kasvatustieteen tohtori. Toivotan sinut lämpimästi tervetulleeksi kuuntelemaan luentoani musiikkimatkakumppanina, musiikin vaikutuksia ja mahdollisuuksia toipumistyössä. Me saamme kokoontua Kritoillan merkeissä huhtikuun 6. päivänä keskiviikkona kello 18 Raunistulan seurakuntatalolla. Mä olen aiheestani tosi iloinen ja innostunut. Meillä on varmasti itse kullakin merkittäviä ja vaikuttavia elämyksiä, kokemuksia elämän matkallamme musiikin äärellä, musiikin parissa yksin ja yhdessä. Musiikki on yhteydessä meidän kehoomme, mieleemme ja henkeemme. Nykyisin on myös koko ajan tulossa yhä lisää tutkimustietoa esimerkiksi musiikin vaikutuksista aivoissa ja hermostossa. Mutta jatketaan näistä sitten huhtikuussa. Tervetuloa. Ja tähän loppuun haluaisin jakaa Not Bad Bandin kappaleen Sinä olet minun, joka perustuu Jesajan 54. luvun 10. jakeeseen. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky. Eikä minun rauhanliittoni horju, sanoo Herra, sinun armahtajasi. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, rakas lapseni, sinä olet minun. Kämmen pohjaani kirjoitin sun nimesi, että sinä olet minun rakkaani. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, rakas lapseni, sinä olet minun. Kämmen pohjaani kirjoitin sun nimesi, että sinä olet minun rakkaani. Vaikka vuoret väistyisivät ja kukkulat horjuisivat, armoni ei sinusta väisty milloinkaan. Vaikka vuoret väistyisivät ja kukkulat horjuisivat, rauhanliittoni ei horju, rauhanliittoni ei horju. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, rakas lapseni, sinä olet minun. Kämmen pohjaani kirjoitin sun nimesi, että sinä olet minun rakkaani. Vaikka vuoret väistyisivät ja kukkulat horjuisivat, rauhanliittoni ei horju,
häntä kutsunut. Rakas lapseni, sinä olet minun. Kämmen pohjaani kirjoitin sun nimesi, että sinä olet minun. Että sinä olet minun, rakkaani. Vahva Volttaren